tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon taas Ronaldo täällä kentän puolella. Tänään mä tuun näyttää teille muutaman Ronaldon pelistä tekemän kikaan ja aion opettaa ne teille. Oot sä valmis? No se on tänään vähän ujolla päällä, mutta lähdetään me kattelemaan. Jokainen on varmaan joskus nähnyt Cristiano Ronaldon pelaavan peleissä. Ja se, minkä takia se on niin hyvä, on sen takia, että se on tosi arvaamaton vastustaja, ei ikinä tiedä mihin se menee. When I take a breath, you fill up my lungs. And if my mind